No niin, päivä 14. Joo, huomasin myös, että se video aiempi, niin se oli jotenkin rajattu päin ihan honkia, niin. Ajattelin nyt sitten näyttää tämän koko kämpän, tai ainakin tämän, niin kuin, no, tämän tyhjyyden. Mulla on tässä tää mun parvi ja tietokonepöytä, ja that's about it. Joo. Latasin sitten sen videon sitten, minkä mä ajattelin, tai minkä mä kuvasin. Ja sitten mä latasin sen YouTubeen yöllä 4 aikaa. On nukkunut varmaan joku 2 tuntia viime yönä. On kyllä ihan jätävää touhua. Sitten kun siellä on kommenteissa joku oli kysynyt, että jos ero on tapahtunut aiemmin, niin miksi näin vahva reaktio? No siinähän se, me sovittiin, meillä oli yhteinen sopimus, me sovittiin, että tämä on tauko ja me tutkitaan tätä juttua kaikessa rauhassa, että miten tämä... Miten tämä menee tässä näin? Eikä sotketa ketään ulkopuolisia siihen ja eikä etenkään kerrota mihinkään someen yhtään mitään. No. Ja toinen osapuoli ei sitten pitänyt kiinni tästä sopimuksesta, niin siksi koen, että hän on pettänyt minua. Kyllähän se... Suoraan sanottuna paskalta tuntuu, että meillä oli kumminkin 8 vuotta ylikin kestävä suhde. Se oli kaikenlaista. Mutta sitten se, että mä annoin helposti korvattavissa, että ihan vaan sormien napsautus. That's it. Siellä on joku uusi. Ilman mukaan ei tietenkään ole mitään seksiä ollut, mutta... En tiedä, enkä halukkaan tietää se enempää. Mulle on pääasia se, että yhteistä sopimusta on rikottu. Siinä ei ole pysytty. Ollaan menty sooloilemaan. Tämä on myös se syy, minkä takia mua ahisti niin helvetisti olla niillä molemmilla kausilla. Kun toinen ei pysty pysyä sopimuksissa kiinni yhteisissä sovituissa sopimuksissa. Nämä kaikki ihan sieltä lähti. Ja yksi toinen syy, minkä takia tämä tuntuu paskalta, on se, että tässä nyt käynyt se sama homma, mikä mä tein itselle sen lupauksen, että se tuskan kierre, mitä lapset käy läpi, meidän suvussa päättyisi muuhun, mutta eipä tainnutkaan päättyä. Yksi sukupolvi taas lisää tätä paskaa traumaa. Ei auta kuin toivoa, että omat lapset tekee asiat paremmin. Joo. Enkä mä halua mitään pahaakaan toisella osapuolella. Mä vaan olisin niin toivonut, että tää homma olisi toiminut. Lapset olisi saanut semmosen kodin, mitä mä en ole itse koskaan saanut. Ehkä siksi. Toi tuntuu niin pahalta. Joo. Ja sitten kun mäkin olen
No mä oon ikäviä asioita tehnyt, mutta oon pyytänyt niitä anteeksi. Ei ole kumminkaan mitään sen suurempaa, että no, jokainen tietää. Mä oon paha suustani. Mä oon vihane. Mä oon yrittänyt työstää sitä. Mä tiedän kyllä nyt, mistä se johtuu. Siksi mulla on tää projekti, mikä mulla on päällä. Mä en enää toimi samalla tavalla. On niin semmoinen tyhjä olo tässä sisällä. Ja samaan aikaan tuntuu, että ihan kuin repis. Se repis sulla on niin kuin rikki. Mä nyt. Mä olisin ylipäätään pitänyt vaan jatkaa sitä, että mä en laita mitään videoa julki vielä, koska mä en itse ollut vielä valmis siihen. Mutta tehty mikä tehty ja tästä eteenpäin tää on video. Ja tulee olla viimeinen silleen, että kunnes mä oon valmis alkaa jakamaan niitä päivittäisiä videoita, mitä mä oon kuvannut. Joka päivä. Että mä pystyn jakamaan sen mun matkan jonkun kanssa ja joku voi toivottavasti saada siitä jotain hyvää itselle. Vaikka todennäköisesti siinäkin on se, että joku katsoo sitä viihteen vuoksi ja sen takia, että hehehe, siellä se taas hölmöilee tuolla, se taas tekee, hoho, mikä idiootti, miksi puhuu noita ääneen. Siksi, koska siitä on tärkeä puhua. Siksi. Enkä mä haluu, kuten mä sanoin, mä en halua mitään pahaa toiselle osapuolelle. Kumminkin mun lasten äiti ja kumminkin rakastan häntä todella paljon. Siksi tää sattuukin näin paljon. Siksi tää sattuukin paljon niin. Ja mä huomaan nyt myös sen, että se miksi mä oon halunnut pitää niin kovasti kiinni tästä suhteesta, että tämä toimis on, että se pieni poika siellä mun sisällä, joka joutui kasvamaan ton eroperheessä, missä oli kaikenlaisia juttuja. Niin se kaipas. Sitä. Ja se halus. Se halus, että tuo juttu onnistuu. Koska mä tiedän itse varsin hyvin, millaista se on kasvaa. Perheessä, missä ei ole molemmat vanhemmat paikalla. Toinen vanhempi silloin tällöin. Mä tiedän sen, millaista on itkeä itse sunää siitä, että sulla on ikävä sun isää. Mä toivon, että mun lapset ei olisi koskaan joutunut kokemaan sitä samaa. Mutta mä epäonnistuin. Mä epäonnistuin täysin. Ja siitä mä saan voimaa jatkaa tätä, mitä mä oon nyt jatkamassa. Mä saan sen pois sen, mikä on muun piinannut jo yli 10 vuotta.
Että huomaa sen, kun on ollut ilman sitä juttua. Niin kuinka tulee paljon enemmän tunteita pintaan. Kun ennen niitä kaikkia tunteita on jotenkin patonut sisällä ja sitten on vaan räjähtänyt kaikki kerralla. Kerralla pihalle. Mä oon vähän semmonen, että mä paran mun tunteet sisällä ja sitten ne. Tai on ollut. Mä paran mun tunteet sisällä ja sitten ne purkaantuu. Joskus hyvin huonosti ja joskus ei niin huonosti. Mutta joo. Tää nyt on tämmönen video, mikä mä julkaisen huomenna. Tai siis minkä mä julkaisen 27.2.2024. Ja siitä eteenpäin seuraavan videon mä tuun julkaisee, kun 40 päivää mennyt täyteen tätä mun juttua, mitä mä teen. Silloin mä julkaisen päivä 1 videon. No, niin mä teen. Kiitos sulle, joka katsoit tämän videon. Kaikkea hyvää. Eikö siis? Kiitos sulle, joka katsoit tämän videon. Jos tykkäsit tästä videosta, paina peukkua. Kommentoi mitä ikinä tulikaan mieleen. Laita kanava tilaukseen, sillä tätä matkaa on tulossa lisää jatkossa. Päivittäin. Varmaan 40 päivää ajan täytyy katsoa sitten, että jatkaisipa pidemmälle sitä. Mutta tää tuntuu musta hyvältä, että mä pystyn purkamaan mun sydäntä. Ja toivottavasti auttamaan jotain siinä samalla. Koska vaan sitten tää maailma muuttuu paremmaksi paikaksi. Jokainen lisää hyvyyttä tähän maailmaan, mikä on. No, viimeiset 4 vuotta näytti sen. Tämän maailman pahuuden. Todellisen pahuuden. Ja se oli vasta jäävuoren huippu, että siksi on tärkeä lisätä hyvyyttä tähän maailmaan, vaan sitä luodaan tasapaino tänne. Mutta kaikkea hyvää. Pysykää vahvana. Nähdään ensi videon parissa. Se on siihen asti. Moro!